sä kaipaat, luokse mun takaisin. Ja mä mietin, kuinka mä ratsastin. Ja autossa jo liikkuvassa sua halusin. Siinä hieman esimakua, koska nyt on luvassa Porschen biisiralli. Biisiralli! Porschen biisirallissa tänään ihastuttavat Eerin ja Siltsu, eli Sillanpään Jartsa. Ja BP ja minä kisataan täällä Jaakon ja Lassen kanssa, ja siis ollaan järven päässä, ja jokaisesta laulusta tuolla asunnon... Jos kukaan ei laula, me mennään sauna! No se siitä. Ja kannattaa kisa. Laulaa. Hiljaa! Hiljaa! Kisa lähtee! Nyt! Aloitetaanko me ylhäältä vai alhaalta? Ylhäältä tietenkin. Noniin. Tää meni helvetiin. Halo. Onks sulla sarkkarauta? Moi, tuutko avaamaan oven meille? Joo, kiitti. Miltä se tuntuu? Moi. Hyvää iltaa. Saanko... Hei. Moi. Ihana tuoksu. Oi, se on tilannut meidän pizzaa. Ei sun ois tarvinnut, hyvä. Hirveetä, näin ei tehdä. Tunneeko sä yhtään mun biisiä? Muutaman sanan verran. Sen riittää. Tiedätkö sä sapuja? Sano, että yhä ainoa olen sun. Sano, että yksin olla sä tahdot mun. Silloin kaukomaan meille kuuluit kokonaan. Sinulle mä aarteeni antaisin. Päivää. Moi. Päivää. Anteeksi, kun häiritään. Aku, morjesta. Hirveen kiva juttu. Ja mitäs tää taas? No, tässä on Eerin. No, Helena. Päivää. Ja me ollaan kuulla, että me haluttais tulla laulamaan teille. Joo, tervetuloa vaan. No, kiitos. Mahtavaa. Oliko sulla elokuva kesken just? Tässä on TV, tässä on just otin töpselit seistä irti. Älä, mut silti se toimii. Toimii, vaikka otit töpselit irti seinästä. Ihmeellinen TV. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Tämä on Sillanpään Jartsa. Tiedätkö sä Eerinin yhtään noita kappaleita? Muistan naisen, joka semmosen Eerin, joka laulasi. Sinä! Mutta älä sinä laula, kun se käy. Mitä mä aina laulan? Ja niin mitä helvettiä täällä teet? Missä se on muualla kuin täällä? Kuule, täällä tässä kylässä. Että... Pakkoa mun on välillä käydä jossain muualla kuin Riihimäellä. Laula vaan, se on kaunista. Parempaa kuin tuon puheen. Tu mä haluan, että sä laulat. Muistat sä tuon nylon beatin sen na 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 Halataan nyt sitten oikein, kuule. Äiti, mitä mulle tapahtuu? Sinulle mä aarteeni antaisin, jonka vuoksi kärsin ja taistelin. Hyvä. Sinulle mä antaisin sydämen. Jos sä otat sen. Ihanaa! Moi! Päivää. Moi. Päivä. Moi. Saadaanko me tulla kylään? Totta kai. Kiitos. Onko täällä muita paikan päällä? Ei. Onko se yksinäs? Kyllä. Herrajastas, ootko sinkku ihmisiä? Kyllä. Okei. No, Eerin ja muut painukaa helvettiin nyt sitten. Yeah. Onko sulla ruokaa täällä? Siellä on omenapaistus uusi. Missä? No pitäisikö meidän nyt kuule maistaa sitä sun omenapaistus? Totta kai me maistetaan omenapaistusta. Mahtavaa, jos nyt sinkkuneiti tarjoaa piirakkaa, niin... Anteeksi.
Ole hyvä. Kiitos. Tää on aika hyvä. Mä otan kieltä, hän on kämppiä, niin mahtavaa. Mä otan ton tosta, niin tuota. Kiitos. Moikka. Rakkauslaulun kuulethan sen. Tahdon olla sun sweet honey boy. Yeah! Ja mä mietin, kuinka mä ratsastin, kuinka autossa jo liikkuvassa sua halusin. Rakas onnea matkaan. Sinä ansaitset kultaa. Pelkästään näin voittajiin, kunnes susta löysin oikein ystävän. Yes. Aivan loistavaa. Final Beat oli kyllä mun suosikkiyhtiö kyllä aikoinaan. Biisejä en kuunnellut kauheasti. Kuvia tykkäsin katsella. Juuri tänään. Tänne on bileet kaikki silleen. Morjesta. Moro. Ootko yksiksis kotosa? Oon. Ei olla suihkuu tulossa. Täällä nyt aloit jo riisumaan selkeästi. Ootko laulumiehiä? No, en ole laulellut. Mutta voidaan kuitenkin tulla peremmälle käymään. Joo, mahtavaa. Ole hyvä. Naiset ensin, vaikka heikoille jäille. Joo. Pahoittelut, huomasin, että justiinsa suljit tuon läppäri, että jos sulla on joku hengellinen toimitus täällä alkamassa, mutta sulla on olennainen jäänyt pois. Mä asettelen sen tänne sun läppärin viereen. Joo, siitä. Mäkin tiedän tästä sen verran. Joo, tämmönen kysymys, että muistatko esimerkiksi Nylon Beatin kappaleita tai tiedätkö Eerinin kappaleita, niin kuin tätä... Anta mieluummin vaikka jotain Cheekkiä. Cheekkiä? Hei, mä oon vetänyt sen yhden Cheekin biisin, tiedätkö sen? Me saadaan piste siihen. Mitä tänne jää? Joo. Mieti mitä jää, kun mä lähden täältä. Jee! Kun mä kuulen, se päivä ei oo vielä tänään. Sitten yksi biisi. Voitko lähteä mukaan laulamaan, niin... Me ollaan jokerit! Me ollaan jokerit! Me ollaan... Oli siellä kiva. Oli. Meillä oli erittäin kiva. Oliks ihmiset mukana? Oli. No niin. Lasketaan kolmeen ja sitten sanotaan yhteen ääneen pisteen. Joo. Yks, kaks, kolme. 15! Haistakaa! Totta se on! Hei, ihan mahtavaa. Meillä oli hauskaa kuitenkin, niin, eikö ollut? Biisi ralli! Hei, olen PPP. Jos jostain kumman syystä tykkäsit videosta, tilaa Possen YouTube-kanava! Jos taas et tykännyt, tilaa silti!